Tähti taivas, nyt. Pimenevien iltojen rauhaa sinulle, hyvä kuulija. Olet saapunut ystävien pariin. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcast, joka on seurannasi taas joka kuukausi huhtikuuhun saakka. Millaiselta näyttää alkava syksy ja mitä taivaalla tapahtuu syyskuussa 2024? Oppaanasi hämärällä polulla toimii professori emeritus Markku Poutanen ja äänemme on suloistanut audiotohtori Tomi Taskinen. Minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin, nyt me ollaan taas palattu tänne virtuaalistudioon pitkän kuuman kesän vedellessä viimeisiään. Tässä tietysti kuka näistä moderneista kesistä tietää, että milloin ne oikein päättyy, mutta Markku, hei, tervetuloa takaisin. Ja miten kesä meni? Näitkö taivaalla mitään jännää? Joo, kiitos kysymästä. Yöpilvikausi, niin kuin tässä aina välillä tulee muistutettua, niin on kesällä ja yllättävän huono taisi olla tänä vuonna, koska olikohan yhtenä tai kahtena kertana niin vähäisiä yöpilviä näin ja ne paremmat kerrat, niin oli joko pilvistä tai jostain muusta syystä en sitten päässyt näkemään, että siltä osin meni vähän huonosti, mutta toisaalta sitten niin kun tuossa kameraan hankin vähän pitemmän linssin, rupesin muun muassa kuvaamaan aurinkoa, että aika hyvin sanoin, että auringon pilkkuja nyt kuvattua, niitähän riittää ihan huru mykkä siellä, että niiden kanssa, ja sitten tietysti niistä aiheutuu revontulia, kun on paljon pilkkuja ja paljon aktiviteettia, niin näitä kirkkaita revontulia tuli tässä elokuussa havaittua, ja siinä samassa yhteydessä sitten muun muassa Jupiterin ja Marsin kohtaamista, että sen verran tässä nyt on kuitenkin tullut askarreltua kesän aikana. Tuli mieleen tuosta, että mä oon kuullut tästä tällaiseen väitteen, että auringon aktiivisuus voisi vaikuttaa ehkä yöpilviin sillä lailla, että kun aurinko on tosi aktiivinen, niin sitten yöpilviä, valaisevia yöpilviä voi näkyä vähemmän, mutta mä en tiedä tästä tarkemmin sitten, että mikä se mekanismi olisi, mutta että jos näin on, niin sitten tämä tämmöinen vaisumpi yöpilvikesä voisi tietysti, kyllähän niitä, jos menee tuonne taivaanvahtiin, niin kyllähän niitä on näkynyt, mutta olisiko sitten niin, että vähän keskimääräistä vähemmän kuitenkin? Niitä on näkynyt ja voisi sanoa, että ehkä niin päin, että semmoisia oikein komeita, hienoja yöpilvin näytelmiä, mitä tässä takavuosina muutaman kerran on ollut, niin ei ilmeisesti semmoisia ei tänä kesänä ollut. Että se ehkä, no ainakin tämän yhden esimerkin perusteella me voimme petää tämmöisen johtopäätöksen, että auringonpilkut ja valaisevat yöpilvet jollain tavalla sitten ovat kytköksissä toisiinsa. Tämä on just sitä, mitä ei pitäisi tehdä. Eikä yhden tietenkään esimerkin perusteella. Joo, kyllä. Hyvä. Tässä keväämällä tuli jo puhuttua vähän komeetta C2023A Tsuchinshan Atlasista. Ja se olisi kohoamassa Suomen taivaalle tuossa lokakuun ensimmäisen viikon jälkeen. Ja se tosiaan ei ole ikään kuin meille tässä nyt syyskuussa vielä sillä lailla ajankohtainen, mutta kyllähän kun komeetat on niin, paljain silmin näkyvät komeetat on niin harvinaista herkkua, niin voisi vähän vilkaista, että mitä Tsuchinshan Atlasille kuuluu. Markku, mikä meininki on meidän komeetalla? Mitäs sieltä on tulossa? Joo, kyllä tämä aina kannattaa herutella, kun tämmöinen mahdollinen tilaisuus tulee. Ja tämä tosiaan tämän komeettasian löydettiin tuossa vasta 2023. Ja sitä ennustettiin alun perin, että sitä tulee tämmöinen todella hieno paljon silmin näkymä, mutta nyt tämä kirkkausennuste on pikkasen mennyt tuonne himmeämpään suuntaan. Ja se voi olla, että tämä jää, no se nyt jää nähtäväksi sitten lokakuussa, miten hyvin se näkyy tai ei, mutta näillä näkymin se näkyy vielä paljon silmin, mutta ei mitenkään valtavan kirkkaana. Ja siellä on loppujen lopuksi sitten aika lyhyt jakso siinä lokakuussa, kun se esimerkiksi Suomesta sitä pystyy katsomaan. Mutta se on tosiaan tuossa lokakuun 12. päivän aikoihin taitaa olla tämä lähin hetki, jolloin se on lähimpänä maata. Ja silloin juuri sitten se näkyy tuolla jossain länsilounaassa hyvin matalalla auringonlaskun jälkeen. Siellä, no Arcturus-tähti, jos löytää, niin se on siitä vasemmalle silloin, kun se on tuossa 12. päivän paikkeilla, niin
se on se hetki, jolloin tämä voi katsoa, mutta tässä kannattaa tietysti syyskuussa nyt pikkasen valmistautua siihen ja yrittää katsoa, että onko semmoinen paikka, pimeä paikka, mistä näkee sitten sinne lännen tai luoteen suuntaan mahdollisimman lähelle horisonttia, niin se on sitten se tietysti toinen asia, joka täytyy etsiä, että on hyvä havaintopaikka, mistä sitä pystyy katsomaan. Tässä on vähän kanssa sellaisia, että täysikuu on sitten 17. päivä lokakuuta, mikä tarkoittaa sitä, että se on jo varsin kirkas siinä 12 päivän kieppeillä esimerkiksi, jos nyt otetaan kiintopisteeksi se 12. päivä. Ja tietysti se, että lokakuussa on sitten usein pilvistä, mutta vaikea sanoa vielä, ja tässä on vielä sekin sitten, että komeettojen kirkkautta on hyvin vaikea ennustaa, että me ei tiedetä esimerkiksi, että meinaako se esimerkiksi sillä lailla se komeetan ydin, joka on tällaista sorapitoista jäätä tai jääpitoista soraa, niin että tapahtuuko jotain niin kuin halkeamisia, murtumia, jotka saa sieltä pöhähtämään lisää sitä niin kuin kaasuuntuvaa jäätä, joka sitten heijastaa auringon valoa ja tuo sen komeetan näkyviin. Et me ei oikein tiedetä, että mitä se meinaa tehdä. Tämä komeetta nimittäin on tulossa aivan aurinkokunnan ulkorajoilta, niin sanotusta Oortin pilvestä. Se on tehnyt matkaa miljoonia vuosia. Me ei ole koskaan aikaisemmin nähty sitä, edes dinosaurukset eivät ole sitä mitä ilmeisimmin nähneet, että se on nyt niin kuin ekaa kertaa tulossa aurinkokunnan keskiosiin ja se saattaa vieläpä sinkoutua sitten ulos aurinkokunnasta sen jälkeen, kun se on auringon ohittanut. Eli että se ei sitten palaakka sinne Oortin pilveen, vaan se saa vähän lisää höökää auringon gravitaatiokentässä pyörähtäessään ja sitten jatkaa matkaansa tuonne jonnekin. Niin tässä on ikään kuin paljon epävarmaa vielä, että se, että heille, jotka jotain magnitudijärjestelmästä tietävät, se tosiaan alun perin piti olla noin niin kuin Vega-tähteen verrattavissa, eli magnitudi 0, mutta nyt se on tosiaan vähän hiipunut siitä, että magnitudiennuste on enää 2. Jos se olisi negatiivisissa luvuissa, niin sitten se olisi vielä kirkkaampi. Tämä on vähän, ei mennä nyt. Siitä voisin avautua varmaan pitkällisesti, että minkä takia magnitudijärjestelmä menee tälleen typerästi, mutta joka tapauksessa. No ehkä sen verran tästä magnitudikirkkauksesta, että moni tai useimmat tuntee varmaan Otavan, ja Otavan tähdet on suunnilleen sitä kirkkausluokkaa. Mutta se tietysti iso ero on siinä, että tähti on tämmöinen pistemäinen kohde, ja sen kirkkaus on sitten se, mitä on, mutta kun komeetta on tämmöinen klöntti siellä, iso tuhru taivaalla, niin sen kirkkautta on paljon vaikeampi arvioida. Se ei näytä niin kirkkaalta kuin mikä tämmöinen toisen magnitudin tähti, tai jos meillä on toisen magnitudin komeetta, niin siinä on tavallaan sillä tavalla se ero. Niin, että jos ajatellaan tällä lailla, että tähdet on ikään kuin sellaisia niin kuin kirkkaita perunoita, mutta jos me otetaan semmoinen tilsin ja survaistaan se peruna läntiksi sillä lailla, että siitä tulee sen sumumainen peruna, ja sitten se perunan kirkkaus on siinä lätyssä levinneenä ympäri taivasta. Niin tämä on vähän nyt tämä komeettojen tilanne. Mä en tiedä, ehkä mun ei olisi pitänyt sanoa tätä. No, peruna kuin peruna, mutta ja toinen asia sitten on se, että kun se on semmoinen sumumainen, niin siinä on oikeastaan sama juttu, kun katsotaan linnunrataa, niin ei sitä näe, jos on taustataivas on kirkas. Niin, eli sen takia pitäisi olla sitten mahdollisimman pimeä paikka, mutta toisaalta sitten kun se on siellä matalalla auringonlaskun suunnalla, taivas vielä on vähän vaalea siellä, niin se tekee omat haasteensa sitten siihen. Että, ja niin kuin äsken sanoit vielä tuosta kuusta, että kuu myös kirkastaa sitä taivasta siinä noina aikoina, niin nämä on vähän kaikki tämmöisiä hankalia asioita, jotka sitten tekee sen, että se komeetta ei välttämättä niin helposti näykään sieltä. Mutta jos taloudesta löytyy kiikarit, kuten usein löytyy jonkin sortin kiikarit edes, niin niillä varmasti sitä kyllä sit vähintäänkin näkee. Mutta että me palataan tähän asiaan tarkemmin joko lokakuun jaksossa, tai lokakuun jaksossa varmaan sanotaan siitä jotain, mutta tässä nyt meidän komeetta-ekspertin kanssa keskustelen vielä siitä, että tehdäänkö me siitä oma erikoisjakso. Se sitten ilmestyy varmaan joskus lokakuun alussa, luulisin, mutta me vähän vielä tarkkailemme ja punnitsemme tätä asiaa. Hyvä. Meillä on tosiaan nyt edessä koko pimeiden kuukausien sesonki.
Ja usein sanotaan, että syksy on parasta aikaa aloittaa tähtiharrastus, mutta miksi näin on? No tietysti ensimmäisenä on se, että syksyllä ei ole vielä pakkasta. Keskitalvella, kun mennään ulos, niin siellä on sitten lämpötila on ties mitä miinus jotakin ja siellä on kylmä. Eli syksyllä ensimmäinen asia on tosiaan se, että ei ole enää kesälämpötilat, mutta kuitenkaan ei ole vielä semmoinen todella kylmä. Ja toinen on sitten se, että on pimeä. Eli syksyllä maa on musta, varsinkin siinä vaiheessa, jos lehdet on jo pudonnut puusta, niin on oikeastaan niin pimeätä kuin sillä paikalla voi olla. Ja sitten tietysti myös se, että linnunratahan näkyy syksyllä oikein komeasti. Se on parasta aikaa katsella linnunrataa. Tähtitaivas samassa asennossa joka ilta illan pimeetessä, kun ilta aina vähän aikaisemmin pimeenee joka ilta, niin tähtitaivaskin se näyttää pysyvän tämmöisenä muuttumattomana. Eli sillä ikään kuin voi opetella niitä tähdistöjä, että ne on aina samassa kohtaa. Kevät, talven taivas on taas paljon hankalampi, kun se näyttää muuttuvan niin nopeasti, kun se illat lyhenee siellä. Niin kaikki tämmöistä yhdessä, niin ehkä se syksy on siinä mielessä hyvä. Mutta niin kuin tosiaan sanoit, niin ongelma syksyllä täällä Suomessa nimenomaan on se, että no syyskuusta alkaen, lokaan marraskuun varsinkin, niin ne on niitä vuoden pilvisimpiä kuukausia ja siinä saattaa mennä jopa viikkokausia, että sitä yötaivasta ei näe. Niin tämä on sitten se hankaluus taas tässä syksytaivassa. Nyt heille, jotka mahdollisesti on vasta hypänneet kelkkaan mukaan ja on aloittelemassa tähtiharrastusta, koska heitäkin edelleen maastamme toivottavasti löytyy, niin ihan vinkkaan tähän, tämä on vähän tuotesijoittelua, mutta tämä on Ursan podcast, joten menkööt. Eli meillä on siis tällä hetkellä Ursan kurssien ilmoittautuminen käynnissä ja siellä on useampi tämmöinen kurssi, missä nimenomaan opiskellaan tähtitaivaan tuntemusta. Ja niitä on myös tai tällaisina verkkokursseina, eli sinne voi osallistua vaikka asuisi jossain pääkaupunkiseudulta kauempanakin. Meillä on myös muutama semmoinen Helsingissä järjestettävä kurssi, mutta että verkon kauttakin sitten pystyy osallistumaan ja näin sitten saa vähän, jos tuntuu, että menee sormi suuhun siellä tähtitaivaan alla, niin tätä voi kokeilla ursa.fi/kurssit. Sieltä löytyy lisätietoa ja voi sitten punniskella, että haluaako tällaiseen lähteä mukaan. Syyskuussa tulee todellakin nyt ekan kerran pimeätä koko maassa. Etelä-Suomessa ensimmäiset pimeät yöt oli jo elokuun alussa ja Oulussakin 19.8., mutta nyt saadaan Lapin pohjoisosatkin mukaan. Tervetuloa Lapin pohjoisosat. Ylipäätään koko maassa on nyt niin kuin suunnilleen yhtä pimeää ja sehän johtuu siitä, että meillä on syyspäivän tasaus 22. syyskuuta. Se on kello 15.43 Suomen aikaa. Mitä tarkoittaa, Markku, syyspäivän tasaus? Mitä silloin tapahtuu? Syyspäivän tasauksena aurinko taivaalla siirtyy eteläiselle pallonpuoliskolle, eli meille tulee sitten alkaa tämä talvipuolisko siinä ja pohjoisella pallonpuoliskolla sitten päivät lyhenee ja yöt pitenee ja vastaavasti eteläisellä pallonpuoliskolla sitten taas käy päin vastaan, eli päivät pitenevät ja he menee siellä kohti kesää, että tämä syyspäivän tasauksen hetki on juuri se, jolloin aurinko sitten koordinaattien mukaan laskettuna ne siirtyy päivän tasaajan eteläpuolelle. Eli tässä on syystasauspäivänä, niin aurinko paistaa silloin keskipäivällä kohti suoraan päivän tasaajalla ja sen jälkeen se näkyy sitten kohti suoraan siellä päivän tasaajan eteläpuolella. Tietysti vastaava sitten on kevätpäivän tasaus keväällä, jolloin aurinko tulee vastakkaiseen suuntaan, eli tälle pohjoiselle pallonpuoliskolle. Ja nyt tosiaan, kun se on tuossa täsmälleen puolivälissä, niin se tarkoittaa silloin sitä, että ollaan sitten samassa tilanteessa eteläisellä ja pohjoisella pallonpuoliskolla. Yö ja päivä on suunnilleen yhtä pitkät kaikkialla maapallolla ja tästä sitten mennään täällä meillä kohti talvea. Päivä tosiaan lyhenee nyt erittäin nopeasti. Se on sama juttu kuin tosiaan sitten käänteinen versio, kevätpäivän tasaus. Silloin valosa aika lisääntyy hurjaa vauhtia, mutta nyt tosiaan päivä lyhenee erittäin nopeasti. Pimeän ajan määrä kasvaa. Ja aurinko on sitten päivästä toiseen yhä vaan niin kuin keskipäivällä matalammalla siellä taivaalla. Että tästä keskimäärin ihmiset eivät tykkää, mutta me olemme tähtiharrastajia, me siitä tykätään ja otamme siitä kaiken irti sitten. Pitää nähdä positiivisia puolia tässä.
Ja pohjoinen Suomi nyt sitten ohittaa nopeasti sitten eteläisemmän Suomen tässä ainakin pimeän määrässä mitattuna. Mutta usein puhutaan siitä, että nyt pitää olla niin kuin pimeätä, mahdollisimman pimeää, että taivaalla näkee himmeitä kohteita, niin miten pimeätä nyt siis ylipäätään pitää olla, että taivasta voi havaita? No se oikeastaan vähän riippuu siitä, että mitä ja millä tavalla haluaa katsoa, että oikeastaan se niin sanottu astronominen hämärä, kun aurinko on yli 6 astetta taivaan alapuolella, silloin kaikki kirkkaammat tähdet näkyy, mutta taivaan ranta vielä näkyy. Tätähän esimerkiksi aikanaan, kun merellä yritetään paikantaa vaikka sekstantien avulla, pitää nähdä yhtä aikaa tähdet ja horisontti, niin tämä astronominen hämärä on ehkä juuri semmoinen, että silloin kannattaa niin kuin aloittaa, näkee ne kirkkaammat kohteet, tähtikuviot oikeastaan erottaa aika kivasti siellä. Mutta sitten tietysti kun aurinko painuu alemmas ja alemmas, niin yhä himmeämpiä tähtiä nähdään. Ja sitten tosiaan vasta kun se on siellä joku 12 astetta tai yli taivaanrannan alapuolella, sitten aletaan vasta erottaa ne kaikkein himmeimmät kohteet, kun taustataivas on mahdollisimman pimeä. Mutta oikeastaan voisi sanoa nykyaikana, niin melkein merkittävämpi asia on se, että mistä päin tätä katsoo, koska kaikki katuvalot, kaikki nämä, niin nehän valaisee taivasta. Ja niin kuin tiedetään, niin eihän kaupungin keskustassa, eihän se taivas koskaan ole pimeä. Mm. Ja tässä niin kun näitä puhutaan, niin oletetaan, että nyt ollaan löydetty se pimeä paikka jostakin, mutta useimmat joutuu katsomaan sitä jostain kaupunkialueelta tai taajamasta tai muualta, missä on katuvaloja. Niin se on myös sitten se rajoittava tekijä, että kuinka hyvin näkee, että jos kuitenkin jonkun matkaa joutuu menemään kauemmas, jos aikoo pimeän taivaan nähdä, että kyllä nämä valot aika kauas ne kajastaa tuolta. Sä sanoit, että auringon pitäisi olla 12 astetta horisontin alapuolella, että olisi kunnolla pimeätä, mutta mistä sitä tietää, että milloin se aurinko on siellä? No se onkin, ei sitä suoraan tiedä melkein. Joutuu vaikka tästä Ursan vuosikirjasta katsomaan näitä lukuja, koska tämähän riippuu siitä, että miten jyrkästi tai loivasti se aurinko painuu sinne taivaanrannan taakse. Ja niin kuin tässä syyspäivän tasauksen aikoihin se menee niin jyrkästi kuin mitä se nyt Suomessa ylipäänsä menee. Mutta kyllä siinä sitten se pari tuntia vähintään täytyy odotella. Ja vähän riippuu tosiaan vuoden ajasta. Jos ajattelee vaikka kesää, niin sehän vaan hyvin loivasti käy siellä taivaanrannan alapuolella. Eihän se painu sen alemmas. Ja keskitalvella taas se menee sitten hyvinkin sinne, mutta kyllä se joudutaan täällä Suomessa semmoinen pari tuntia odottamaan, mutta jos ihan tarkkaan haluaa katsoa, niin täytyy tuolta vuosikirjasta käydä etsimässä ne päivämäärän ja kellonajan mukaan, että milloin se on siellä, mutta kyllähän se oikeastaan omin silminen se parhaiten näkee, kun 1,5-2 tuntia on odottanut, niin kyllä se silloin alkaa jo näin tähän aikaan vuodesta niin varsin pimeää olla. Eli tosiaan, että kyllähän kuu näkyy jopa päivätaivaalta, se on helppo havaita. Ja että mitä himmeämpiä kohteita haluaa katella, niin sitä pimeämpää pitää olla. Että auringonlaskusta, senhän siitä auringonlaskun hetken saa vaikka Ilmatieteen laitoksen sivuilta sieltä, missä paikallissään näkee, niin kerrotaan, että monelta se aurinko laskee sillä paikkakunnalla, niin 1,5-2 tuntia, niin sitten on teoriassa mahdollisuus nähdä niitä kaikkein himmeimpiä kohteita taivaalta, mitä vaan nyt niin kuin paljain silmin voi nähdä. Ainakin sillä paikkakunnalla valosaastetilanteen huomioiden. Ja oikeastaan tästä tulee sitten mieleen se, jolloin linnunradan mainitsit. Sehän on semmoinen kohde, mikä usein sitten, jos on joku hyvä mökkipaikka, niin siellä sen on saattanut tai jossain mummolan pihalla lapsena silloin, kun ei niin sitä valosaastetta ollut, niin linnunradan nähdä. Mutta että sitä on vaikea sitten, että siis mahdotonta nähdä kaupungin keskustasta. Niin linnunrata on tosiaan nyt parhaimmillaan, mutta minkä takia, miksi se on nyt niin hyvä? Ehkä voisi sanoa, että se on parhaimmillaan ainakin sen takia, että se asento on nyt poikki taivaan semmoinen, että se näkyy todella komeasti, se kulkee tuosta melkein taivaan lain kautta. Ja sen takia sitten, jos ajatellaan vaikka kevättalvea, niin se on paljon huonommin siellä näkyvissä, kun se makaa melkein pitkin taivaan rantaa siinä, että se riippuu ihan tästä niin kuin maan vuotuisesta kulusta ja asennosta, ja nyt kun me ollaan tässä syksyllä, niin se on juuri tämä iltayö, keskiyö, kun me nähdään tämä linnunrata todella komeasti siellä. Ja toinen syy tietysti on juuri tämä
yötaivaan, syystaivaan pimeys, kun tätä heijastuvaa valoa täältä tummasta, märästä maasta ei tule niin paljon kuin vaikka talvella lumihangesta, niin sen takia myöskään esimerkiksi keskitalvella niin linnunrata ei näy niin hyvin, koska taustataivas on aina vaaleampi siellä. Ja kaikki nämä yhdessä sitten niin tekee sen, että juuri tämä syksy on sitä parasta aikaa, jolloin sitä linnunrataa sitten voi katsella. Mutta se on todella hyvin herkkä tämä sitten näille valosaasteille ja muille valonlähteille. Täyden kuun aikaan on melkein turha lähteä linnunrataa katsomaan. Ja tosiaan sitten pitää mennä sinne jonnekin riittävän kauas näistä kaupungin valoista, että se taivas olisi mahdollisimman tumma, koska mitä kirkkaampi taivas, sitä vähemmän tämmöistä sumumaista kohdetta nähdään. Ja kiikarit tietysti on sitten hyvä apuneuvo, me nähdään niitä himmeitä kohteita siellä, mutta sekään ei tietysti auta siihen, että me tämmöinen paljaan silmin hieno linnunrata, niin eihän me sitä nähdä kiikarilla, vaan me nähdään vain niitä yksityiskohtia, että kaikki tämmöiset täytyy sitten miettiä, että koska se paras hetki on, mutta kyllä melkein voi suositella, että jos tässä syys-lokakuun aikana tulee tilaisuus, että tiedetään, että nyt on selkeä, niin pyrkii menemään jonnekin tuonne riittävän kauas valoista ja näkee tämän linnunradan koko komeudessaan. Ja jos haluaa oikein maksimoida ja optimoida tätä tilannetta, niin katsoo, että jos kuu ei ole silloin ainakaan kovin täysi, mielellään uuden kuun aika, jolloin kuu on taivaalla auringon suunnalla, niin se ei ole sitten luomassa ylimääräistä kirkkautta sinne taivaalle. Ja kyllä mä oikeastaan sanoisin, että jo tietysti linnunrataa ei voi kokonaisuudessaan nähdä kiikareilla, mutta kun sen sieltä löytää, niin kyllä mä suosittelen, että ottaa sitten kiikarit nokalle ja katsoo sitä linnunrataa kiikareilla, koska se tähtipaljous on jotain aivan uskomatonta just siinä suunnassa. Ja linnunrata nyt sitten sillä varalla, että meillä on aloittelijoita täällä yleisössä, niin linnunratahan on tosiaan meidän kotigalaksimme, eli aurinko on yksi linnunradan tähdistä. Ja koska linnunrata on tämmöinen lättymäinen rakennelma, kokoelma tähtiä ja kaasua ja pölyä noin pääasiassa, niin me ollaan siellä kiekon sisällä ja sen takia sitten tämä spiraaligalaksi, jonka osa olemme, niin näkyy tällaisena juovana taivaalla, että me tavallaan katsellaan sitä kiekkoa täältä kiekon sisältä. Mutta mitä siitä linnunradasta oikeastaan niin kuin voi nähdä paljain silmin? Tähtiä, joo, mutta onko siinä mitään rakennetta, mitä pystyy erottamaan? Kyllähän se, kun riittävän pimeä on ja me nähdään silmät tottuna siihen pimeäseen, me ruvetaan näkemään pikkuhiljaa sitä rakennetta. Katsotaan vaikka sinne Joutsenen tähdistön suuntaan, missä se ikään kuin näyttää jakaantuvan tämmöisessä kahdeksi haaraksi, että siellä näkyy ihan selvästi tämä rakenne. Ja tietysti tämä meidän kannalta vähän ikävä, että se linnunradan kaikkein kirkkain osa, linnunradan keskustan suunta, niin se jää niin alas, että sitä ei Suomesta näe, että pitää mennä jonnekin tuonne Etelä-Eurooppaan saakka, että me nähtäisiin sitten sinne suuntaan, missä on tämä linnunradan keskusta, ja se on sitten vielä kirkkaampi kuin mitä me täällä parhaimmillaan Suomessa nähdään. Mutta kyllä jos vertaa ihan sitä, että mitä linnunradasta näkyy suunnilleen etelän suunnalla versus se, mitä näkyy suunnilleen pohjoiseen suunnalla, kyllä se on ihan paljon siis kirkkaampi etelän suunnalla jo sillä lailla, että ollaan, niin kuin nähdään niitä lähes keskusosia täältä Suomesta, että sitten kun me katsotaan pohjoiselle taivaalle, me tavallaan katsellaan sieltä niin kuin tämän galaksin kiekon ulko-osia, missä on sitten kuitenkin vähemmän niitä tähtiä tarjolla. Kyllä, ja tosiaan sitten se juuri tämä Joutsenen kohdalta, kun lähdetään sinne etelän suuntaan menemään, niin siinä on paljonkin silmin näkee, että kyllä sillä kaikenlaista rakennetta ja muuta on, että se erottuu sitten. Ja tietysti ihan tuosta katsomispaikoista vielä tuli mieleen, että jossain niin kuin meren rannalla tai saaristossa tai vaikka jollain Ruotsin laivalla, jos onnistuu sinne kannelle pääsemään, niin että kaikki valot ei siinä ole heti silmissä, niin meri on tietysti hyvä, että siellä ei ihan lähiympäristössä ole mitään kirkkaita valoja. Pitää lähteä tähtiristeilyllä. Linnunrata ei ole tosiaan se ainoa paljaan silmin näkyvä galaksi taivaalla, vaan sitten meillä on meidän naapuri, vielä vähän isompi spiraaligalaksi Andromeda, joka on oikeastaan se on kaukaisin kohde, minkä voi nähdä paljain silmi. Mutta miten sen löytää taivaalta ja miltä se näyttää? Joo, se onkin vähän hankala selittää näin suusanallisesti. Melkein täytyy sanoa, että
kannattaa ottaa tähtikartta ja katsoa. Siellä on, se on Andromedan tähdistössä, ja Andromedan löytäminen taas se helpottuu sillä, että jos ensin etsii, missä on Kassiopeia ja missä on Pegasus-neliö, niin tämä Andromedan tähdistö jää suunnilleen niiden väliin. Ja siellä sitten tämän Andromedan tähdistöstä sitten löytyy tämmöinen pienen pieni tuhru. Itse asiassa, jos se olisi kirkas, niin se näkyy suunnilleen yhtä isona kuin täysi kuu. Eli ei se mikään ihan pieni ole, mutta kun se on sen verran himmeä ja tämmöinen utumainen, niin se vaatii todella, se vaatii käytännössä pimeät olosuhteet, että normaali silmillä sen näkee. Itse tuossa juuri yritin pari viikkoa sitten, kun oli ensimmäisiä pimeitä, niin kaupungin valoista sitä katsoa, mutta vähän, vaikka tiesin ihan tarkkaan, missä se on, niin voi sanoa, että se oli enemmän aavistus kuin näkyminen, että se kyllä vaatii aika hyvät olosuhteet, että Andromedaan näkyy, ja se toisaalta sitten, kun sen kerran löytää, niin kyllä se yleensä aika helposti sieltä sitten näkee vähän huonommissakin olosuhteissa, mutta se vaatii sen, että ensimmäisellä kerralla niin tähtikartan avulla ja oppan avulla niin sen löytää sen paikan, ja sen jälkeen se sitten kyllä löytyy. Eli Andromeda tosiaan ei nyt suoranaisesti hyppää sieltä silmille, mutta jos haluaa nyt etsiskellä omalta lähiseudulta nyt jotain pimeää havaintopaikkaa, niin sä voi yrittää löytää meidän pimeiden paikkojen kartalta. Se löytyy osoitteesta taivaanvahti.fi/havaintopaikat. Ja tämä on nyt tämmöinen ikään kuin yhteistyössä yleisön kanssa kerätty pimeiden paikkojen kartta. Eli Ursalla ei ole tällaisia agentteja, joita me lähetettäisiin tuonne maastoon tutkimaan, että missä on pimeä paikka, koska ei meillä ole sellaisia. Niin nyt jos on tiedossa semmoinen hyvä pimeä paikka, minne saa julkisesti tulla, niin erittäin mielellään saisi ilmoittaa sen tuonne havaintopaikkojen kartalle. Sieltä löytyy lomake, millä sen voi tehdä, niin muutkin pääsee sitten ihailemaan näitä pimeitä paikkoja ja sitä taivasta, mikä näiltä paikoilta voi nähdä. Eli oikein suuresti tervetuloa uusille pimeille havaintopaikoille sinne kartalle. No mennään nyt niin kuin tähän bulkkiasiaan, eli katsotaan nyt, että minkälainen on syyskuun tähtitaivas. Se meille vihdoin nyt täällä sitten alkaa kunnolla avautua valoisan kesän jälkeen, niin mitä sanoisit, Markku, mitä siellä on? Jos nyt aloitetaan sitten, kun äsken Otavaa tuli tuossa tuon kometan yhteydessä mainostettu, niin Otava on aika matalalla pohjoisessa. Eli sen sieltä ensimmäisenä pystyy helposti bongaamaan pohjoisen suunnalta. Ja sitten, mitä siellä nyt etelässä sitten voisi sanoa, niin hyvin korkealla on nämä kaksi kirkasta kesäkolmion tähtiä. Eli Lyyran Vega ja Joutsenen Deneb, mitkä on näkynyt käytännössä koko kesä, niin ne näkyy edelleenkin tuossa, kun ilta on pimentynyt, niin ne on siellä jossain korkealla etelän lounaan suunnalla, ja sitten se kolmion kolmas tähti Kotkan Altair on tuolla vähän matalammalla etelässä, ja sen oikeastaan se Altairin sekä ylä- että alapuolella vähän himmeämpi tähti. Että nämä kolme tähtiä on semmoista, mitkä sitten tekee tämmöisen jonkinnäköisen raamin tuonne taivaalle, jonka avulla voi sitten vähän yrittää etsiä myös himmeämpiä kohteita. Ja sitten vielä näistä kirkkaista tähdistä voisi sanoa, että tuo karhunvartijan Arcturus, niin se painuu tuonne lännen suuntaan, kun yö etenee tuonne kohti puolta yötä lännen luoteen suuntaan, niin se kirkas Arcturus-tähti on siellä. Ja sitten oikeastaan melkein vastakkaisella, tai ei ihan vastakkaisella puolella, mutta koillisen suunnalla, niin on sitten toi ajomiehen kapella, että nämä on ne kirkkaat tähdet, että ne oikeastaan niitä kun ensin etsii sieltä, niin niiden avulla sitten pystyy aika hyvin hahmottamaan, kun on tähtikartta, niin millä tavalla nämä muut tähdistöt sitten suhtautuu tähän, että tällä tavalla ehkä voi sitten myös aloittaa tämän tähtitaivaan tutustumisen. Ja tosiaan nyt pitää vinkata tässä kohtaa vielä, että jos ei ole vielä niin kuin tähtikarttaa ja sitä on tosiaan se sormi menee sinne suuhun siellä tähtitaivaan alla, niin Ursalla on ihan tämmöinen selaimella käytettävä tähtikartta ursa.fi/tahtikartta. Ja sitten meillä on myös Androidille ja iOSlle ilmainen mobiilisovellus,
jos sinne kirjautuu jäsenenä, niin saa vähän lisätietoa sitten planeetoista ja kuun ja auringon nousu- ja laskuajoista, mutta että se on täysin käytettävissä myöskin niille, jotka eivät ole Ursan jäseniä. Eli se voi vähän sitten auttaa siellä taivaan alla ja sitä mobiilitähtikarttaa voi sitten, siinä on semmoinen asentotunnistus, että voi heilutella kättä ympäriinsä ja kartta näyttää sitten, että mitäs tähtiä siinä kännykän suunnassa on. Ja itse asiassa sanoisin, että auttaa aika paljonkin ja tässä nimittäin on vielä semmoinen komplikaatio, että siellähän on omia planeettoja, niin kuin varmaan kohta tuossa ruvetaan näistä planeetoista puhumaan, niin nehän sotkee tämän koko tähti taivaan. Ja se on kyllä, planeetat on kauheita. Planeettojen siellä. Sotkevat koko kuvion. Ja tietysti planeetat on sillä tavalla kirkkaita, mutta ne on myös sitten, eihän niitä tämmöistä painetusta tähtikartoista yleensä näe, että tämä mobiilisovellus on siinä mielessä hyvä, että se on reaaliaikainen. Sieltä näkee myös ne planeetat. Ja no, Saturnus on sillä tavalla himmeä, että sen melkein voi jo tähtiin sekoittaakin, mutta sitten Jupiter ja Mars, mitkä nyt tässä näkyy, niin ne on taas hyvin kirkkaita. Mutta tosiaan tämä mobiilisovellus on ihan ehdoton, että se on niin kuin helppo. Ei tarvitse edes taskulampua tähtikartan katsomiseen niin kuin perinteisessä tähtikartassa. Se mobiilisovellus kannattaa kyllä kännykkään asentaa ja sen kanssa lähteä tutustumaan. Ja pitää mahdollisimman himmeänä se näyttö sitten, että se ei sotke tuota hämärän näköä. Löytyy tosiaan nimellä tähtikartta. Se on suomenkielinen verrattuna moniin muihin sitten sovellustähtikarttoihin. Me mennään nyt niihin planeettoihin sitten vihdoin ja viimein, eli häiriköitä sieltä taivaalta nyt löytyy? No nehän mokomat on melkein kaikki siellä nyt. Kun tässä keväällä manattiin sitä, että kun ei mitään planeettoja näe, niin nyt ne sitten on ottanut opikseen. Ja no, Venus vielä näkyy vähän huonosti, se on siellä matalalla auringonlaskun suunnalla illalla ja ei sitä oikeastaan Suomesta nyt kunnolla näe, mutta Merkurius piipahtaa tässä syyskuun alussa, sanotaan noin syyskuun kahden ensimmäisen viikon aikana, niin aamuvirkkuja ilahduttamaan, sitten se näkyy tuolla itäkoillisessa vähän ennen aamukuutta, eli ennen auringon nousua, kun on vielä hämärä, niin se näkyy siellä ja tuossa ihan syyskuun ensimmäisenä päivänä kapea kuun sirppi on siinä vähän korkeammalla kuin mitä Merkurius, eli jos ei muuten, niin tämän kuun sirpin avulla voi suunnilleen katsoa, missä kohtaa se on, mutta kyllä se Merkurius näkyy, kun se vaan siltä löytää, että se on sillä tavalla kuitenkin kirkas. Mutta se on vaan tämä kaksi ekaa viikkoa nyt, sen jälkeen se painuu niin lähellä auringon suuntaa taas, että sitä ei näe. Ja siinähän eikö Merkuriuksen kanssa ole tämä, että kun se on niin matalalla siellä lähellä horisonttia, niin siinä suunnassa sitten näkyy jo helposti vähän kauempanakin olevia pilviä. Eli ne saattaa sitten tulla siihen Merkuriuksen eteen. Kyllä. Tämä on yksi, että näkyvyyttä taivaanrantaan saakka ja sitten se, että ei pilviä, kiitos. Mutta toisaalta taas muistan joskus vanhaan aikaan, niin aamulla istuessani töihin mennessä bussissa katselin bussin ikkunasta Merkuriosta, eli eihän se niin ihmeellisiä olosuhteita vaadi, kunhan kaikki on kohdallaan, että kyllä se näkyy vaikka bussin ikkunasta, jos sen tietää, missä se on. Mutta sitten nämä helpommat kohteet, eli Mars ja Jupiter, nehän nyt on aika lähekkäin kaveraavat tuolla yötaivaalla. No, tällä hetkellä tässä syyskuun alkupäivinä ne nousee vasta tuolla joskus ilta 11 maissa koillisesta, eli ne on todella nousee korkealle sitten taivaalla aamun mennessä, mutta ne tuossa sanotaan aamuyöllä 2-3 aikaan jo, niin ne on hyvin korkealla tuolla kaakon suunnalla, lähestyvät eteläsuuntaan sitten, kun alkaa aamu sarasta siellä. Kuun sirppi, tai tämmöinen vähenevä kuu on tuossa syyskuun loppupuolella 23.–24. päivä lähellä Jupiteria ja päivää myöhemmin tai yötä myöhemmin sitten Marsin lähellä, mutta nämä kaksi kaverusta on kyllä sen verran kirkkaat ja varsinkin Jupiter, että eihän sitä voi erehtyä, että ne oli aika hienon näköinen tässä elokuussa, kun ne oli tuommoisen noin kuun näennäisen läpimitan päässä toisistaan, eli lähimmillään mitä nyt olivat tässä tällä kierroksella, niin se oli ihan kivan näköinen kaksikko siellä, kun ne nousee tuolta taivaanrannan yläpuolelle.
Ja samalla oli vielä semmoinen yö, jolloin oli nämä kirkkaat revontulet, niin oli sitä kiva katsella. Tuossa tulee mieleen, mä itse ihailin niitä tuossa männä viikonloppuna ja Jupiter sieltä hyppäsi heti silmille. Heti arvasin, että tuo on varmaan Jupiter, vaikka en nyt oli vähän silleen, että missä suunnassa nyt on itä ja länsi ja näin. Mutta ja sitten siinä oli se vähän himmeämpi piste vieressä ja sitten oli hyvin helppo sanoa, että toi on nyt varmaan sitten Mars. Ja se tulee siinä sitten Jupiterin ohella helposti löydettyä sieltä, vaikka se onkin himmeämpi kuin Jupiter. Kyllä, ja tosiaan Jupiter on tällä hetkellä se kirkkain kohde taivaalla, että ei se, kun Venus nyt jää tuonne vielä piiloon, niin Jupiter on nyt se kingi siellä, mikä loistaa kaikkein kirkkaimpana, että yksikään tähti ei ole niin kirkas, niin sillä sen ainakin löytää, että etsi sen kirkkaimman kohteen sieltä taivaalta. Mutta sitten Saturnus, mikä näkyy myös, sehän nyt on oppositiossa, eli vastapäätä aurinkoa tässä syyskuun alkupuolella, 8. päivä taitaa olla se oppositiohetki, jolloin se on täsmälleen vastakkaisella suunnalla kuin aurinko, niin Saturnus näkyy myös koko yön. Mutta se on sitten aika matalalla siellä, eikä se kauhean kirkas ole. Että se on tuossa vain noin 20 asteen korkeudella, 22 asteen korkeudella etelässä ollessaan tätä Etelä-Suomesta nähtynä ja ihan Pohjois-Lapista niin 10 astetta alempana. Eli ei mitenkään kauhean korkealle nouse siellä etelän suunnalla ja on sillä tavalla himmeä, että kyllä sen täytyy tunnistaa. Kyllä se nyt sanotaan kirkkaimpien tähtien luokkaa on, mutta ei mitenkään sillä tavalla silmiinpistävä niin kuin Jupiter. Ja tuossa 16-17 päivän nurkilla taitaa kuu olla myös lähellä Saturnusta, että se ehkä sitten osoittaa sen paikan paremminkin. Mutta tällä tähtikarttasovelluksella, niin sillä sen paikan kyllä näkee, että missä se on, jos ei muuten tunne. Joo, siitä sitten planeetta jahtiin huvittaa se, että ne nyt kaikkein parhaiten näkyvät planeetat on joko niin kuin aika myöhään yöllä tai sitten aamulla siellä. Et vielä tällaista niin kuin iltataivaan planeettapaljoutta saadaan odottaa hetkisen, mutta, että kyllä siellä sieltä, niitä on. Kyllä ne tulee sieltä. Jupiterin, Saturnus ja Mars, niin kyllä ne rupeaa sitten iltataivaalla näkymään tuossa, kun talvi alkaa koittaa, niin yhä paremmin. Ja, no Saturnus tietysti sitten jo myöhemmin tulee talvella, alkaa painua sinne alemmas, mutta Jupiter näkyy ja Mars näkyy ihan kivasti tässä, kunhan pakkaset tulee. Pakkasten ennustaminen on nykyään vähän epävarmaa, että koska ne tulee ja tuleeko ne, mutta katsotaan sitä sitten. Kuitenkin planeettoja löytyy jo ja kuusta on vähän jo tässä mainittu. Kuu on siellä tietysti, kaikki taivaankappaleet siellä kiertää omaa tahtiansa. Kuu on tosiaan meillä Etelä-Suomessa, se on koko kuukauden horisontin yläpuolella, kuten aina, mutta tälleen veikeästi, niin kun mennään vähän pohjoisemmassa Suomessa, niin sepä ei aina olekaan horisontin yläpuolella, että esimerkiksi Oulun korkeudella kuu ei nouse horisontin yläpuolelle ollenkaan 10-13.9. ja Utsioilla 9-14.9. ja sitten taas toisaalta Oulun korkeudella kuu on koko ajan horisontin yläpuolella 23-26.9. ja Utsioilla 22-27.9. Mistä tämä johtuu? Minkä takia kuu tälleen käyttäytyy poikkeuksellisesti pohjoisemmissa osissa Suomea? No se on vähän sama kuin auringon näkymissä, mutta kun auringon näkyminen se vaihtuu siinä vuoden, kun me joudutaan koko vuosi odottaa, mutta kuu käy kaikki nämä korkeudet läpi yhden kuukauden aikana, niin se sitten vähän vuoden ajasta riippuu, että millä tavalla ja milloin se on, että välillä sitten tosiaan Pohjois-Suomessa, kun talvellakaan ei pohjoisimmassa Suomessa aurinko näy, niin meillä on välillä semmoinen hetki, että sitten myöskään kuu ei näy, mutta tämä voi tapahtua joka kuukausi parhaimmillaan sitten, että meillä on se pätkä siellä, jolloin sitä kuuta ei nähdä. Ja tämä on, kuun rata on pikkasen kallellaan maarataan nähden, eli kuu voi sitten, riippuen missä kohtaa ratansa se on, niin näkyä vähän korkeammalla kuin aurinko korkeimmillaan tai vähän matalammalla kuin aurinko matalimmillaan. Eli sen takia sitten myös tämä kuun näkyminen pikkasen poikkeaa siitä, mitä auringon näkyminen voi ääritapauksessa olla, että sen takia, että ei voi ihan niin kuin yksi yhteen sanoa, mutta tämä on mielenkiintoista aina seurata sitten sitä kuun näkymistä ja juuri tämä, että onko se sitten täysi kuun aikaan, niin kuin nyt kesällä oli
täysikuu näkyy hyvin matalalla täällä Etelä-Suomessakin, mutta näkyypä kuitenkin. Tai sitten juuri se, että näkyykö se sitten Pohjois-Suomessa vai ei. Että kaikki nämä täytyy melkein sitten jo jostain almanakasta katsoa, että millä tavalla se kuu näkyy siellä ja koska se näkyy ja nousee, milloin, koska se nousee, koska se laskee. Niin täällä on ihan oma myös tämmöinen mielenkiintoisen sitten, että seuraa sitä kuuta. Että jos ei paljon muuta näe, niin ainakin kuun näkee, koska se on sen verran kirkas, että sitä voi nähdä vaikka päivä taivaalta. Tosiaan uusi kuu on syyskuussa 3.9. eli niillä kieppeillä on varsin hyvä katsella kuuta. Ei kuuta, vaan nimenomaan niitä himmeitä kohteita, eli esimerkiksi linnunrataa, että jos osallistuu vaikkapa Suomen luonnonpäivään 31.8., jos tarttuu Suomen ladun haasteeseen nuku yö ulkona, niin siellä on sitten mahdollisuus nähdä näitä himmeämpiä kohteita taivaalla. Ja sitten taas täysikuuta voi ihailla 18.9., jolloin onkin sitten itse asiassa osittainen kuun pimennys, josta ihan kohta lisää. Mutta tosiaan näitä voi katsella, mutta sitten paras aika oikeastaan katsella kuuta on kuitenkin sitten taas puolikuun aikoihin. Eikö näin ollut? Näin on, koska täysikuun aikaan niin nämä varjot sieltä kuun pinnalta katoo, koska aurinko paistaa sitten kohti suoraan sinne kuuhun. Ja se näyttää semmoista litteältä. Että nimenomaan tämmöisen niin kuin pullean kuun tai kuun puolikuun aikaan on melkein se paras hetki, koska silloin ne varjot luo semmoisen kolmiulotteisen vaikutelman, varsinkin jos kiikarilla tai pienellä kaukoputkella katsoo sitä kuuta. Ja nyt tietysti jos ajatellaan tätä syksyn tilannetta, niin tuo ensimmäinen neljännes, eli se uuden kuun jälkeen sinne täyteen kuuhun, niin se kuu on aika matalalla. Eli se ei kauhean hyvin näy, että tämä nyt on enemmän sitten taas näille yövirkuille, niin tämän täyden kuun jälkeen se kuun viimeinen neljännes siellä aamuyöllä, niin se näkyy komeasti ja korkealla, ja sehän nousee sitten siellä parhaimmillaan niin jostain tuolta koillisen suunnalta tai jos siellä on laskenutkaan, niin näkyy pohjoisessa, mutta se näkyy sitten komeasti ja korkealla, mutta se on tosiaan sitä aamuyön tavaraa, että iltayöstään tätä ei näe sitten, että se on ne iltayön ensimmäisen neljänneksen kuu, eli se tavallaan tarkoittaa tässä tapauksessa, tuon, kun uusi kuu on kolmas päivä, niin se on se syyskuun ensimmäinen ja toinen viikko, kun kuu näkyy huonosti, kun se ensimmäinen neljännes on siellä aika matalalla taivaanrannassa. Ja viimeinen neljännes se hetki on sitten 24. päivä syyskuuta, jos haluaa sinne sitten odotella kuun katselua ja sitä puolikuuta, että tosiaan niitä valon ja varjon rajan kraattereita ja vuoristoja sitten erottaa sieltä paremmin sieltä kuun pinnalta. Mutta puhutaan nyt vähän tästä osittaisesta kuun pimennyksestä, 18.9. ja sekin kehveli on sitten aamulla katsottavissa, eli tämä on nyt sitten taas heille, joita ei niin uni enää aamusella kiinnosta. Minkälaisesta pimennyksestä tässä on kyse? Tämä on osittainen kuun pimennys, eli kuu ei kokonaan joudu tuonne maan varjoon, vaan ainoastaan osittain siihen, eli se on vain noin 8% taitaa olla tästä kuun pinnasta siellä maan täysvarjossa suurimmillaankin. Mikä tarkoittaa sitä, että se ei sillä tavalla niin paljon pimene eikä muutu samannäköis kuin on täydellinen kuun pimennys. Mutta se on tosiaan niin tuossa aamulla, aamuyöllä ja aamulla sitten, niin parhaimmillaan se kuun toinen reuna sitten punertuu siinä. Se on se täysvarjo, missä aurinko ei sitten enää paista sinne kuuhun. Se, minkä takia se näkyy semmoisena punertavana, on se, että maan ilmakehä sitten taittaa sitä auringon valoa ja sinne tulee kuitenkin. No tavallaan tämä on vähän niin kuin ikään kuin iltarusko, kun me katsotaan maasta auringon laskua ja aurinko on jo laskenut ja taivas näkyy punertavana, niin se on tätä ikään kuin tätä iltaruskoa, mikä sinne kuuhun menee. Ja nyt tässä tämä näkyy tuolla länsilounaassa lännessä. Se on kyllä enää noin 8 asteen korkeudella tai talo silloin Etelä-Suomesta nähtynä, kun se syvin vaihe on. Ja sitten ennen kuin se pimeys on ihan täysin loppunut, niin kuu on jo laskenut taivaanrannan alapuolelta täältä Suomesta nähtynä. Ja ne, silloin kun
aurinko osittain paistaa sinne kuuhun, niin tämmöinen puolivarjopimennys on oikeastaan paljon silmistä aika vaikea nähdäkään, että me oikeastaan helpoiten nähdään silloin, kun se täysivarjo siellä alkaa näkyä, mutta sitäkään nyt ei todella tällä kertaa niin kovin paljon nähdä. Siinä täysvarjon reunassa tosiaan erottuu toisinaan tämmöinen kapea kaistale sinistä väriä, ja jännä juttu tässä on se, että se syntyy, kun auringon valo kulkee maan ilmakehän yläosissa olevan otsonikerroksen läpi, ja se sitten imee itseensä näitä valon punaisia aallonpituuksia, mutta että voi olla nyt tosiaan, että tämä syyskuun pimennys, niin se on niin tämmöinen vaatimaton, että kuupi menee niin vähän, että sitä sinistä väriä ei sieltä erotu, mutta haaste heille, jotka sitä aikovat nyt katsella, niin tosiaan kannattaa. Tämä pimennys alkaa kello 3.41, silloin kuu alkaa lipua tuonne maan puolivarjon alueelle. Pimentyy niin vähäisesti, että sitä ei oikeastaan niin kuin erota, mutta sitten tuossa kello 5.13 se alkaa sitten, se on niin kuin kokonaan siellä puolivarjon alueella, se kuu alkaa pikkuhiljaa lipua sinne täysvarjon alueelle, niin siinä vaiheessa se alkaa olla jo aika lailla himmunut se kuun pinta, ainakin jos tietää mitä katsoa. Pimennys on syvimmillään kello 5.44 ja silloin tosiaan sitten kuun voisi sanoa ikään kuin tuosta oikeasta yläreunasta on vähän nakerrettu pois, se on silleen tummunut se reuna siinä, ja sitten 6.16 tämä on sitten ohi tämä täysvarjo-osuus tai siellä dippaus, ja sitten kello 7.47 tämä pimennys on ohi, mutta kuupa on siinä vaiheessa ehtinyt meille jo laskeakin horisontin alapuolelle, joten sitä ei enää voikaan nähdä, mutta että nämä näyttävimmät, ja käytän tätä sanaa nyt liberaalisti, näyttävimmät osuudet tästä pimennyksestä, niin ne kyllä sitten näkyy meillä täällä koko maassa. Ja se, mikä tietysti tässä vielä vähän lisää tekee hankaluutta, kun se kuu on niin matalalla, niin sehän punertuu ja punastuu ja ihan muutenkin siellä. Eli sitä tavallaan niin kuin näitä pieniä värimuutoksia on vaikea nähdä, kun se on siellä niin lähellä taivaanrantaa. Ja no, pilviäkin tietysti voi olla siellä, että toivottavasti näkyy, mutta tämä on kuitenkin tämmöinen pikkasen haasteellinen jo, että ei ole niin hieno kuin joskus sattuu sitten keskellä yötä korkealla taivaalla tulee täyspimennys, niin se on paljon näyttävämpi, mutta ilman muuta ei näitä joka vuosi näe, että kannattaa yrittää. Näin on. Keskiviikko aamuna 18.9. 5.44 on se syvin hetki. Sinne vaan havaitsemaan kuuta. Nyt tietysti tässä elokuussa tuoreessa muistissa on Perseidien tähdenlentoparvi, eikä vähiten tietysti siitä syystä, että silloin maksimiyönä meillä oli nyt kunnon revontulet sitten näkyvissä, mutta mitäs nyt sitten syyskuu? Näkyykö syyskuussa oleellisesti meteoreita eli tähdenlentoja? Kyllä tietysti koko ajan näkyy näitä tämmöisiä satunnaisia tähdenlentoja aina muutama kappale tunnissa, kun riittävän kauan tuolla taivaalle katsoo, niin aina sieltä joku tähdenlento näkyy, mutta niitä voi sitten joutua odottelemaan aika kauan ennen kuin tämmöinen silmiin osuu. Että tietysti tämä tähdenlentoparvi on aina sillä tavalla helpompi, että niitä tähdenlentoja on enemmän. Siellä on nyt oikeastaan tässä syyskuussa niin on tämä Aurigiinien parvi, joka nyt ei mitenkään kauhean antoisa ole, että niitä on muutamia tähdenlentoja tunnissa. Ja se on tässä ihan elosyyskuun vaihteessa. Ja ei se oikeastaan sitten syyskuussa muita tämmöisiä parvia olekaan, että joutuu sitten tyytymään näihin tämmöisiin satunnaisiin tähdenlentoihin. Ja niitä yleensä näkyy sitten aamuyöllä vähän enemmän kuin iltayöstä johtuen siitä, että aamuyöllä me katsotaan taivaalla siihen suuntaan, mihin maa radallaan liikkuu, että ne ikään kuin törmätään niihin ja siellä silloin voi näkyä pikkasen niitä enemmän kuin keskimäärin sitten esimerkiksi vaikka iltayöstä, että näitä kannattaa aina yrittää kuitenkin, kun taivaalle katsoo, niin kyllä siellä välillä ehkä sitten siinä silmäkulmassa se näkyy vilahdus tätä tähdenlentoa. Ja olenko ymmärtänyt oikein, että syksyllä näitä näkyy vielä, näitä satunnaisia eli sporadisia tähdenlentoja näkyy vähän normaalia enemmän? Joo, kyllä, koska se on juuri tavallaan tämä
suotuisa sitten tämä meidän katsomissuunta silloin ja nimenomaan sitten aamuyöllä erityisesti, että me nähdään ja katsotaan sitä sinne meidän menosuuntaan. Tämän takia sitten meillä näkyy niitä. Ja toki tietysti syksyllä, varsinkin silloin, jos kuuta ei ole taivaalla ja on hyvät olosuhteet, niin onhan meillä muutenkin hyvät paremmat olosuhteet kuin vaikka keskitalvella, jolloin sitten lumi valaisee maisema. Että kaikki nämä yhdessä tekee sitten sen. Eli tosiaan tässä syksyisin me maapallo sinkoaa päistikkaa 30 kilometriä sekunnissa niin kuin radallansa eteenpäin ja tuulilasi on kohti sitten tätä menosuuntaa siinä aamuyöstä ja siellä jos on tällaisia pölyjä sorahiukkasia maapallon radalla siinä mukavasti odottamassa, niin ne sitten sinkoo meidän ilmakehään ja aiheuttaa näitä tähdenlentoja, että siitä näitä tähdenlentoja sitten syntyy. Mennään ihan tähän lopuksi. Nyt tosiaan meteorit tapahtuu meidän ilmakehässä ja katsotaan näitä ilmakehän ilmiöitä sitten tähän loppuun vielä vähäsen tarkemmin. Nämähän muuttuu vuoden ajasta toiseen vähän, että mitä siellä saattaa löytyä. Niin mitä sitten syyskuussa, mitkä on meidän ilmakehän ilmiöitä? No tietysti nämä tähdenlennot nyt oli se ensimmäinen, mutta sitten revontulet, niistä nyt tässä jo puhuttiin, ja revontulet on hyvä tämmöinen syksyn kohde myös, mutta sitten ihan tämmöisiä syksyn omia asioita, niin on sumuilmiöt, koska syksyllä on paljon, esimerkiksi aamuyöllä voi olla sumua, aamulla sumua, me nähdään erinäköisiä sumuilmiöitä siellä sitten, tai kangastuksia, kun tulee isoja lämpötilaeroja, me saadaan nähdään sitten kangastuksia, sateenkaaria tietysti, jos syksyllä on sadekuuri ja aurinko paistaa sopivasti, niin niitä. Ja sitten tämmöisen ehkä vähän erikoisempana, niin eläinratavalo. Ja tämä eläinratavalo on sitten, näkee, sanotaan nykyään, kun katsoo tuolta vaikka Ursan taivaanvahtia, niin siellä näitä eläinratavalohavaintoja on, aina silloin tällöin tulee. Mutta se ei ole mikään kauhean helppo nähtävä. Eli tämä eläinratavalo on semmoinen hyvin, hyvin himmeä valo, joka heijastuu aurinkokunnan planeettojen välissä olevasta pienestä himmeä, hyvin harvasta pölystä. Eli just siitä kamasta, joka aiheuttaa meille niitä satunnaisia tähdenlentoja. Tämä on paljon pienempää tavaraa. Okei, joo. Mun mielestä tämä on pienempää, tämä on semmoista, mitä löytyy sängyn alta. Aika kookkaita ne näyttää olevan siellä. No kuule, niitä voi olla. No joka tapauksessa tämä syksy on sillä tavalla, ja no tämä on taas valitettavasti sitten näitä aamuhommia. Nimittäin tässä aamuyöllä se näkyy nimenomaan tuossa juuri tuon ekliptikan, eli eläinradan tasossa. Ja nyt syksyllä sitten niin tilanne on se, että se aamuyöllä on nimenomaan tämä ekliptika kaikkein jyrkimmässä mahdollisessa kulmassa tähän taivaanrantaan nähden. Ja kun se näkyy sitten siellä vähän ennen auringon nousua tai sitten illalla tietysti vähän auringonlaskun jälkeen, niin se on paras mahdollisuus nähdä sitä. Ja se vaatii todella, siis tämä vaatii todella pimeät olosuhteet. Jossain meren rannalla saattaa olla hyvä, missä on sitten merta sinne idän suuntaan riittävästi tai mistä aurinko nouseekaan, niin sieltä voi sitten katsoa, mutta se on semmoinen vähän kiilamainen, hyvin himmeä hohde sieltä nousee taivaanrannasta ylöspäin ja sitä on todella, täytyy myöntää, että mä en ole itse koskaan sitä omin silmin nähnyt. No niin, se kertoo jo jotain siitä, että sulla on kuitenkin aikamoinen historia tässä taivaan havaitsemisessa, eli mistään helposta kohteesta, että se varmaan valokuvaamalla sitten olisi helpompi. No valokuvaamalla, oikeastaan tämä oli, muistan aikanaan, kun tehtiin ensimmäistä versiota tuosta tähtitieteen oppikirjasta ja siihen sitten jotain eläinratavalosta kerrottiin, miten se on kauhean vaikea ja tropiikkiin pitää mennä, että sen näkee, niin kyllä nyt kun taivaanvahtia katsoo, onhan siellä aina silloin tällöin näitä eläinratavalokuvia ja nimenomaan juuri se, että valokuvaamalla sen saa ja niitä on, kun etsii tuolta, menee sinne taivaanvahtiin ja etsii sieltä sitten eläinratavaloa, niin näkee sitten, miltä se näyttää, että saa niin kuin jonkinnäköisen käsityksen, mitä sieltä taivaalta voisi yrittää etsiä. Että
ja se ehkä helpottaa. Ja sitten tosiaan, jos on mahdollisuus valokuvata, niin vaikka paljon silmistä ehkä ei näe, niin kyllä se kuvaan sitten voi ihan hyvin tarttua. Taivaanvahdista on pariin otteeseen mainittu, eli kyseessähän on siis Ursan tämmöinen havaintopalvelu, taivaanvahti.fi. Se on kaikkien käytössä, on sitten Ursan jäsen tai ei, ja sinne voi sitten ladata omia valokuviansa taivaasta otettuja, on sitten nähnyt revontulia tai planeettoja tai näin. Ei ole pakko ladata sinne valokuvia ollenkaan, ihan sanallisetkin havainnot riittää. Ja sitten tietysti, mikä mukavinta, niin siellä voi katsoa, että onko joku muu nähnyt saman ilmiön. Eli jos on nähnyt vaikka kirkkaan tähdenlennon, niin voi katsoa, että näkyykö joku muu sen saman tähdenlennon ja näin. Eli se on vähän niin kuin tämän tykkään sanoa taivaan ilmiöiden some. Sinne voi mennä tutustumaan sitten, että mistä on kyse. Mutta mainitsit nuo revontulet. Ajattelin, että niistä voisi puhua vielä vähän enemmän, koska aurinko on nyt erittäin aktiivinen. Ja säkin sanoit, että sä oot nyt vähän valokuvannut aurinkoa. Aurinkon valokuvaamiseen tarvitaan aina omanlainen hyvin tehokas tämmöinen suodin, eli ei kannata lähteä nyt suinkaan osoittelemaan kohti aurinkoa ilman asianmukaisia suotimia. Niitä löytyy muun muassa Ursan verkkokaupasta. Ei ole mahdottoman kalliita. Et jos haluaa tutkiskella vähän tarkemmin sitten aurinkoa ja sen pinnan ilmiöitä. Tosiaan aurinkolla on tämmöinen noin 11 vuoden mittainen magneettinen sykli, jossa siellä sitten aktiivisimmillaan pinnalla näkyy erittäin paljon auringonpilkkuja, jotka on semmoisia tummia länttejä siellä, missä kohdalla auringon magneettikenttä on hyvin voimakas ja estää sitä auringon pinnan plasman liikettä ja se vähän jäähdyttää sitä niin, että se on, olisiko noin 1000 astetta niin kuin viileämpää kuin se ympäröivä materia, mutta edelleen siis tosi kuumaa. Näyttää pistemäisiltä ja nyt siellä on elokuun alussa laskettiin enemmän auringonpilkkuja auringon pinnalla kuin 20 vuoteen. Siellä oli ainakin 299 kappaletta, mahdollisesti kymmeniä enemmän. Eli me ei nyt oikeastaan tiedetä, että ollaanko me nyt tällä hetkellä justiinsa siinä auringon kaikkein niin kuin aktiivisimmassa vaiheessa. Voi olla, että ensi viikolla niitä onkin yli 300 virallisesti todennettua auringonpilkkua, mutta on aktiivinen se on ainakin. Ja se tarkoittaa sitä, että revontulia näkyy nyt paljon ja hauska puoli tässä on se, että sit kun se magneettinen aktiivisuus lähtee laskuun, niin silloin itse asiassa niitä revontulia näkyy vieläkin enemmän. Se tarkoittaa sitä, että tämä tuleva talvi nyt ainakin on hyvää revontuliaikaa ja mehän on havaittu nyt tässä jo niin kuin kesän loppukesästä taivaan pimennyttyä on näkynyt revontulia etelässäkin jo useampaan otteeseen. Eli nyt niin kuin kannattaa olla sitten, jos revontulet kiinnostaa, niin tarkkana näiden suhteen. Voisi ihan nopeasti kerrata, että miten se auringon aktiivisuus oikein aiheuttaa meille näitä revontulia. Mikä mekanismi siinä on taustalla? No mekanismi on se, että siellä tosiaan nämä auringonpilkuta nyt ei sinänsä se pilkku ei ole se, mikä sen aiheuttaa, vaan näihin pilkkuihin niin se liittyy sitten näitä koronan tai isoja massapurkauksia. Sieltä lähtee sitten tätä tavarattuja hiukkasia kohti maapalloa ja kun ne sitten osuu tuonne yläilmakehään, se on tietysti hyvin monimutkainen prosessi, että aina ei tule kunnon revontulia, joskus tulee, mutta yleensä silloin kun meillä on tämmöinen iso pilkkuryhmä siellä, niin se on yleensä myös sillä tavalla aktiivinen, että silloin tulee. Ja itse asiassa tämä oli ihan hyvä esimerkki nyt tuossa 10. päivä elokuuta. Ja itse asiassa mä nyt pistän vähän paremmaksi tätä. Sinä päivänä tämä pilkkuluku oli 382. Käykää katsomassa se mun kuva sieltä taivaanvahdista. Mä otin silloin tästä auringosta kuvan. Ja se nimittäin tässä oli se juttu, että sinä päivänä juuri kun se aurinko pyörii siinä, että pilkku liikkuu sen auringon mukana, niin juuri tuona hetkenä oli, että pilkku oli siinä keskellä aurinkoa, eli tavallaan se oli suuntasi suoraan kohti maata. Ja 3 päivää myöhemmin, 13. päivä, oli se iso, ne isot revontulet. Eli tämä pilkku, nimenomaan tämä iso pilkku, joka oli siinä keskellä, niin se siitä lähtenyt massapurkaus sitten, niin se aiheutti nämä 3 päivää myöhemmin nämä isot revontulet maapallolla. Tällä tavalla niin kun ne pilkkujen määrä yksistään ei kerro kaikkea, vaan myös se, että
missä suunnassa ne pilkut on, että lähteekö esimerkiksi maapallon suuntaan tämmöinen iso purkaus vai ei, että osuuko se meihin vai ei, niin kaikki tämmöistä vaikuttaa sitten näihin revontulen näkymisiin, mutta tosiaan niin me ollaan nyt ehkä siinä maksimissa tai hyvin lähellä, ja nämä ilmeisesti sitten tässä laskevassa vaiheessa niin on juuri todennäköisesti suotuisimpia tilanteita, kun se on todella sykkyrellä alkaa olla se magneettikenttä siellä, niin tulee juuri tämmöisiä rajuja purkauksia, mitkä pahimmillaan sitten voi olla todella aiheuttaa jo harmiakin, että se ei ole pelkästään tämmöinen kaunis revontuli-ilmiö, vaan todella sitten tulee radiohäiriöitä, voi olla jopa pahempia häiriöitä sitten satelliittien toimimiselle tai kaikkeen muuta, niin näitä sitten on todennäköisemmin juuri tässä laskevassa vaiheessa seuraavan 2-3 vuoden aikana. Sieltä tosiaan sitten tulee maan ilmakehään tällaisia varattuja hiukkasia auringosta, ja ne kun potkiskelevat meidän ilmakehän atomeita ja molekyylejä, niin se vähän niin kuin virittää niitä hetkellisesti sillä lailla, että siinä atomissa tai molekyylissä elektronit, jotka kiertää normaalisti sitä ydintä siellä, niin kohoaa vähän korkeammalle tasolle sieltä, ja kun tämä sitten tämmöinen varautuneisuus purkaantuu siinä, niin sitten se ilmenee sillä lailla, että tämä atomi tai molekyyli päästää valohiukkasen itsestänsä irti, ja sitten se valohiukkasen väri kertoo suoraan siitä, että oliko se nyt typpeä vai happea, mitä tässä viritettiin sillä auringosta tulevalla hiukkasella. Eli tämä on niin kuin se revontulin valon syntymekanismi. Revontulia kannattaa katsella ihan paljain silminkin, ei siinä mitään, mutta nyt valokuvaus kiinnostaa monia muitakin kuin Markku Poutasta. Ja nyt nämä järkkärit, digijärkkärit alkaa olla sen verran edullisia, ja jopa ihan siis joillain kännykkäkameroillakin saa jo oikein hyviä kuvia revontulista. Mutta jos revontulien valokuvaus kiinnostaa, niin Emma Bruce kirjoitti kompaktit kuvausohjeet nyt tällaisessa jo telakalle menneessä blogissaan Taivas takapihalla, Ursan blogi, jossa tämä kirjoitus ilmestyi vuonna 2014, mutta kyllä niin kuin ohjeet pätee edelleen, ja se löytyy kirjoittamalla nettihakuun Taivas takapihalla ja revontulikuvaus haltuun, joka on sen blogin nimi tai sen blogitekstin nimi. Ja sieltä ja sen tekstin kommenteista löytyy sitten hyvää apua tämän isoarvon ja valotusajan ja muun haarukoimiseen. Eli jos kiinnostaa kovasti revontulikuvaus, niin siitä pääsee sitten alkuun. Voin jo tässä vaiheessa sanoa, että jalusta tai joku tapa tukea vaikka hernepussilla se kamera johonkin, niin se on ihan kullan arvosta kamaa. Muistutan vielä, että jos syksyynsä kaipaa lisää tietoa tähdistä ja muista taivaan ilmiöistä, niin nämä Ursan syksyn kurssit, ilmoittautuminen on käynnissä, mukaan mahtuu vielä, ursa.fi/kurssit. Ja ei muuta kuin hyvää ja selkeää syyskuuta ihan meille kaikille. Me palataan asiaan lokakuussa.